Vaasan kaupunki on useamman vuoden ajan ollut mukana opetushallituksen kielihankkeessa ja mahdollistanut hankerahalla kielirikasteista ja monikielistä opetusta. Moron, Alli Huppa. Moron, Hanna. Tervetuloa Metsäkouluun. Tätä hankerahaa on käytetty kielirikasteiseen opetukseen sekä kielikylvyn, kaksikielisen ja englanninkielisen opetuksen kehittämiseen ja laajentamiseen. Oppilaat lähtevät tosi mielellään Metsäkouluun. Että usein maanantaina ruvetaan kysymään, että mennäänhän me tällä viikolla Metsäkouluun. Meille Metsäkoulu on sitä, että me lähdemme opiskelemaan koulun lähiympäristöön, lähiluontoon. Sinne me suuntaamme sitten tekemään semmoisia tehtäviä, mihin luokkahuone jää vähän pieneksi. Minun mielestä parasta on se, että kun lapset on pieniä, he ovat hyvin innokkaita oppimaan uutta kieltä. Rohkeita ja aivan mahtavan innokkaita. Tätä opetusmenetelmää kutsutaan usein myös kielisuihkutukseksi. Vertaa kielikylpyyn, joka on opetusmenetelmänä kielisuihkutusta syvällisempi. Metsäkouluhan on ollut tosi kivaa aina, että siellä on opittu tosi paljon ruotsia, kun me ollaan oltu siellä ruotsiksi tosi paljon erilaisia leikkejä ja ne on auttanut tosi paljon niin kuin täällä ylemmillä luokilla. Ruotsin kieli, niin se auttaa mua jalkapallossa ja niin kuin vapaa-ajalla olemisessa, koska mulla on tosi myös aika monta ruotsinkielistä kaveria. Vaasassa kielirikasteista opetusta tarjotaan kolmessa suomenkielisessä alakoulussa. Huutoniemen koulussa, Tervajoen koulussa sekä Onkilahden koulussa. Kaikki opiskelijat osallistuvat automaattisesti kielisuihkutukseen, joten kielirikasteiselle linjalle ei tarvitse erikseen hakea. Jag lärar i Tervajoen koulu och jag jobbar med språkberikande undervisning. Ykkös-kakkosluokkalaisille me suihkutetaan ruotsin kieltä esimerkiksi liikunnan tunneilla ja tällä tavalla niin tutustutaan siihen kieleen, että se ei ole täysin vierasta sinä päivänä, kun he alkavat sitä lukemaan tosissaan, vaan että se on jo tuttua entuudestaan. Alla som har svart får gå gratis och resten kom hit. Jaakko. Jag heter Lenni. Jag heter Mira Jagar 12 år ja går i Tervajoki skola. E-tandemissa niin oppilaat tekevät työtä pareittain niin, että toinen oppilas on täällä meidän koululla Tervajoella ja toinen oppilas on sitten Närpiössä. Ja he sitten netin välityksellä niin käy keskustelua kohdekielellä. Man saade att den som åkte längst med sin kärkeskuulu. On se vähän jännittävää, mutta sinänsä aika kivaa. Se, että täältä on kielirikasteinen, on hyvä sen takia, että sitten oppii paremmin ruotsia ja esimerkiksi yläasteellakin ruotsi on paljon helpompaa ja saa varmaan töitäkin paremmin ja kaikkea. Yksi kielirikasteisen opetusmenetelmän tavoitteista on kannustaa opiskelijoita opiskelemaan ruotsia A2-kielenä. Hei då, trevligt. Olemme huomanneet myös sen, että kun lapsi saa tämmöistä kielisuihkutusta, kielirikasteista opetusta vaikkapa kolmannella luokalla, niin hän mielellään valitsee sen ruotsin sitten neljännelle luokalle vapaaehtoisena kielenä. Ja siitä me olemme tosi iloisia tietysti.